No niin, ja tervetuloa uuden videon pariin. Tällä kertaa olisi tarkoitus unboxata tämmönen... Mikä tää nyt sitten oli? X Pro Powerfly. Tämmönen minikrossi. Tää maksoi muistaakseni 399. En kerro mistä, mutta jokainen saa itse katsoa. Niin. Mutta unboxataan tää nyt ja katsotaan mitä täällä on sisällä, niin mä annan vähän spekseistä, että millainen tää on. Mutta tää oli niin kuin halvin markkinoilla oleva minikrossi tällä hetkellä. Ei muuta kuin ruvetaan aukomaan. Good old unboxaus. Tää siis tuli just postipena toi pihaa. Että ei ole mitään tietoa mitä täällä on, mutta kuvia on vaan nähnyt. Mikä toi oli? Noin. Jaha. Tommonen. Mimmonen rakennussarja tää mahtaa olla. Katsotaan se heti ensimmäiseksi mitä tuolla on. Työkaluja ja jonkinnäköinen käyttöohje ja sitten bensan sekoitusasteikkosysteemi, joku letkun pätkä, tulpan avain ja nipputyökalujakin tuli mukana ja niitä varmaan tarvitaan. Joo, ei muuta kuin jatketaan rimpuilua. Etupyörä, olettaisin. Joo. Ja no, sarvet. Ja sieltä tuolla joku pahvipala. Taisko noita ohjeita vähän vilkasta amerikan kielellä. Ei saa tehdä mitään. Kaikki kielletään. Assembly handlebar. Assembly mudguard. Numberboardia ja sitten eturengas ja sitten renkaisin ilmaa. Joo. Monennäköistä. Siinä on sähköjärjestelmänkin kuva. Ja troubleshootingkin. Mini-motorkykle. Toivottavasti tässä nyt ei ihan heti ensimmäisenä tarvitse mitään vikajuttuja ruveta etsimään. Ja taas saadaanko me täältä näin helposti pois täältä pahvilaatikosta. Tehdään tämmönen. Otetaan toi tosta. Tää etupuoli auki. Eihän noi kiinalaiset minikrossit niinku käytettynä maksa juuri mitään, mutta ne on yleensä sitten niin pahaksi mennyt jo, että niillä ei välttämättä sitä ajeta yhtään. Tässä voi olla semmoinen mahdollisuus, että tällä voi ajaakin vähän aikaa. Mä melkein laittaisin ekana tää ohjaustangon paikalleen. Hieno vehje. Kyllä tämmöinen kiinalaista, niin kannattaisi kyllä
jokainen ruuvi ja mutteri käydä läpi aina. Ja melkein noin konkreettisimmat paikat niin vaihtaa joku 8.8 mutut niihin. Olisiko tossa siihen osia? Raisereiden yläpäät. Laitetaan noin. Hetkinen. 1, 2, 3, 4. Minkä takia nämä eri mittaisia? Nämä kuusiokolot. 2 eri mittaa. Täytyykö kumminkin katsoa käyttöohjetta, mikä siinä on ajatuksena. Niin kyllä nämä pitäisi olla kaikki saman mittaisia. Mitä mä en nyt ymmärrä. Laitetaan noin nyt tohon toistaiseksi ja ihmetellään sitten. Täällä on varmistettu se, että ei vedetä liian tiukkaan, kun kuusiokoloa vain on noin lyhyt. Tuossa on sen verran huono jenka, että nyt ei varmaan jenkatapilla vääntää se. Ja sitten tää, kun niitä oli 2 pituista pulttia tohon noin, niin se on vähän niin kuin liian pitkä tohon. Täytyy katsoa vähän erikokoiset pultit siihen ja mitäs seuraavaksi sitten. Käytetään mukana tulleita työkaluja. Kunnon kiinalainen multitool. Nyt ei mene jenka tosta T-kappaleesta. No varmaan just sen verran, mitä tämmöisellä työkalulla etusormilla pystyy vääntämään. Seuraavaksi onkin sitten etupyöräasennus. Hieno oikein USD-keula. Heti kun se mennisi kaatua, niin tässä on nyt on sillä, että on 2 eri kokoista puslaa tuossa akselissa, että kokeillaan ensin tällä eperimissä, millainen tuossa akselilla oli. Jos se olisi niinku lähellä sitä haluttua. Tätä vasemmalta puolen niinku ohjeessa käskettiin akseli laittaa, että kyllä se näyttäisi olevan hei. Siinä se on hei. Takajousen pultti oli kanssa auki tuolta. Se täytyy laittaa paikalleensa. On täällä jonkinnäköinen niin kuin oikein jousitus olevinansa. Noissa ei varmaan kyllä mitään iskuvaimennusta on noissa etupäässä. Mutta vähän tämmönen puolivalmiste tuntuu oleva. Tää on tärkeää. Mä kiristän noin muutut. Katsotaan sitten vähän lisää tuolta. Se olisi nyt siinä koottuna. Eli ei siinä ollut muuta kuin takaiskari, etupyörä, etulokari ja sitten mikä toi on toi numerokilpi vai mikä tää on tää. Ne oli niin kuin irti ja sarvet. Näin nyt on sillä lailla, että tässä oli huono jenka, mutta sitten kunnon avaimilla sen sai kyllä väännettyä, että kyllä siellä oli siellä jenka ihan loppuun saakka, mutta nämä saisi olla sentin lyhkäisemmät nuo pultit, että ne toimisi sillä lailla kuin kuuluisi, mutta en tiedä jostain syystä. Siellä oli 2 mittaisia kuusiokoloja, mutta noillakin sen sai kyllä. Mutta tuommoinen vehje, nyt se on pyörillänsä. Nyt sitä ei tarvitse enää mitään muuta kuin koe käyttää seuraavaksi. Ja ketjut vois katsoa ja rengaspaineet vielä. Jaha, nyt selvisi, että minkä takia ne yhdet pultit oli pidemmät. Eli tuolta
Tarvii laittaa tommonen virtalukko sinne väliin. Ei mitään. Otetaan uusiksi homma. Onneksi ei ole kauhean paha ääni oikeasti. Ei oo. Nopeasti sitä kokeilin, niin on aika ärtsyn tuntunen tollain ihan aloittelijalle. Mikä ei aikaisemmin mopoilla ajanut, niin täytyy vähän jotain rajoitinta kehittää siihen. Nimittäin toi moukaisee kyllä yllättävän kovin. Niin kuin kaksitairit yleensäkin. Helpointaan tossa olisi aina se kaasuläpä tai ton noin luistimen rajoittaminen. Niin jos sitä saisi helposti tästä rajoitettua, niin oi voi. Tässä tulee ihan nuoruusajat mieleen, kun tämmöisen kanssa tanistaa. No niin kuin papitsu luisti. Tonne vaan joku rajoitin, että se ei sovi aukeen, ei mene niin paljon auki tai eikö se sillä tule kuntoon? Mä luulen, että se on, että kun ton jousen sisälle vaan sopii sopivasti, niin sit se on hyvä. Mutta mikäköhän siinä sitten olisi semmonen hyvä liike, että kokeillaan tommosella. Mä en laita sitä jousta tonne väliin vielä tässä kohtaa. Nyt on kyllä niin onneton liike, että no niin, nyt on vähän lyhkäisempi. En tiedä. Kokeillaan tolla. Kokeillaan tolla, että onnistuisiko se toi. Taidot kasvaa, niin sit voi aina noin. Taidot kasvaa, niin sit voi aina lyhentää noin putkeen, niin saadaan lisää tehoja. On kyllä ikävästi noin romut tuossa tiellä, toi bensaletku on. Hitsi. Katos. Tuollahan on tommonen rajoitin juttu. Tällähän sitä olisi saanut varmaan rajoitettua. Otetaan se sieltä pois kumminkin toi oma viritys ja kokeillaan tosta sitä.
uusi yritys ja ilman muoviholkkia. Joo. Sitten kun saadaan toi taas tonne. Vähän tarkemmin katsoa tuota kaasukahvaa. Ja mä voin noin saatella, että tässä on niinku defaulttina tuommoinen rajoiti. Tuolta ruuvi auki. Kuinka paljon se rajoittaa, kun se ottaa maksimi. No mä luulen, että toi on ihan hyvä. Tuolla se lähtee liikkeelle kuitenkin vielä. Luulisin ainakin. Kokeillaan. Joo. Aloittaa aika hyvä säätö nyt. Nyt on hyvä. Onko toi sitten vörtti vai not? Mitä tosta oikein sanottiin? 49-kuutioinen, automaattivaihteinen, istuinkorkeus 58, 10 tuuman renkailla, 24 kiloa painaa. Jollain toisella ostajalla on käynyt ihan sama homma. Muuten hyvä peli, mutta ohjeet suuntaan antavia. Virtalukon löysi vahingon suojusten alta, ei mainintaan ohjeissa. Tämän takia hain oikean kokoisia pultteja ohjaustangon kiinnitykseen, joita ei sitten tarvittukaan. Eli ihan sama homma. Joo, siellä on tosiaan noin kaikki työkalut ja kaikki mukana siinä. Ja sitten tuommoinen pulloko, se on 2-tahtinen. Bensiiniä tohon saakka ja öljyä tohon saakka. Taikka sitten bensiiniä tohon saakka ja öljyä tohon saakka. Vähän riippuu, millaisella sekoitussuhteella haluaa tehdä. Mä tein nyt vähän paksumma öljyn sinne nyt, kun uusi vehje. Ohjekirja sanoo, että 4%, mutta jostain syystä tämä paikka, mistä tämä myytiin, oli 2,5%. Ja kai se on sitten jotain siltä väliltä. 60 kiloa tuossa on niin kuljettajan maksimipaino. Että toi on nyt ainakin testattu mun painolla. Mä painan vähän yli 60 kiloa. Voi olla, että menee 70kin rikki. Mutta on testattu nyt kumminkin, että se kestää se. En lähtisi kyllä radalle pompottelleen tolla. Mutta semmonen. Se oli semmonen video. Pistä laikkiin, haippaa, jaa, tilaa kanava, mitä kaikkea niitä oli. Ja katsotaan seuraavalla videolla. Morjes!